Tämä on 23 minuuttia ohjelma, joka syntetisoi kaiken muun median tehden siitä tarpeet. kertaa viikossa otat tämä kanava tilaukseen, niin pysyt kärryillä. Hän on Heikelä, itse olen Koskelo. Ja sitten Tämän kertaan vieraamme on pitkään ollut toiveen listalla. Tätä haastattelua on yritetty työntää pysyn piippuun monesti ja nyt se on vihdoin totta. Meillä on vieraana kunnianarvoisa Eija-Riitta Korhola. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot nainen, joka ei taivu ryhmäpaineen edessä. Ilmeet itse sitä halua. Sä oot itsenäinen ajattelija. Sä oot väitellyt tohtoriksi ilmastopolitiikasta. Entinen kokoomus vaikuttaa, tai nykyinenkin kokoomuksen jäsen entinen meppi, entinen varapuheenjohtaja kokoomuksesta. Hienoa hmm. hieno saada sinut vieraaksi. Kiitos. <laughs> ja sitten vähän tällainen ujo momentti tuli tähän kärkeen, kun mä kuulin, että sä oot näitä meidän jaksoja katsellut kautta kuunnellut jonkun verran. Joo, joo kyllä mä olen jonkun verran. Ja, ja tota, ä, Suomessahan tarvitaan muutamia tahoja pitämään yllä sellaista vapaata keskustelukulttuuria. Ja, ja te olette yksi, yksi hyvä elementti siihen. Kiitos. Se on hyvä. Joo. <laughs> Näin on. Mahtavaa saada vähän kehujakin pelkkiä haukkuja sijasta. Onko teitä haukuttu paljon? No en joo, se, se, kuuluu, se kuuluu tähän asiaan. Mä luulen, että niin. siinä on jotain samaa ehkä kuin poliitikkona toimimisessa. Se on ikään kuin kirjoitettuna siihen DNAhan se, että palautetta saadaan. Mutta mitä tulee keskustelu Ilmapiiriin, niin sä oot ollut vähän huolissa siitä, että mihin suuntaan yleisesti tämä keskustelu Suomessakin on mennyt. Mikä erityisesti huolettaa? No totta kai mua huolettaa hirveän paljon se, että, että meillä, on, meillä on sellaisia keskustelusaarekkeita tai keskustelualueita, jossa oikeastaan on lupa olla vain yhtä mieltä eikä sitä saa kyseenalaistaa. Ja mun tausta on filosofian tota, parissa. Opiskelin pääaineena teoreettista filosofiaa ja mä pidän sitä ihan hirveän, hirveän vaarallisena, että tällaisia saarekkeita syntyy. Mä ää, tutkin <köh> aika paljon sekä omakohtaisesti lainsäätäjänä että sitten tutkijana tätä ilmastokysymystä, ilmastopolitiikkaa. Se, se, on ollut vuosikausia yksi sellainen, jossa on niin sanottu sellainen ortodoksinen totuus ja, ja, ja esimerkiksi ilmastostrategian kyseenalaistajat leimataan ilmastodenialisteiksi tai ilmastoskeptikoiksi ja heidät sitten tuomitaan niin kuin motiivejaan myöten sellaisessa valtamediassa. Mm -hmm. Ja, ja tota, sehän on ihan, Ihan valtavan epähedelmällistä sen, sen alan tutkimuksen kehittymisen kannalta. Ja nyt mä huomaan, että, että samanlaista ilmapiiriä on sitten tässä koronakeskustelussa, että meillä on niin virallinen totuus, että, että, että sellaiset pikkusen kriittiset äänet esimerkiksi niin kuin strategian kannalta, niin ne niin kuin tuomitaan denialisteiksi. Mistä tämä sun mielestä johtuu? Mistä onko tämä lähtöisin Amerikasta, tämä kulttuurin jakautuminen? Sillä me ollaan ainakin spekuloitu monta kertaa tässä ohjelmassa. Vai miten sä ajattelet No kyllä mä ajattelen jo, että tämä on tällainen asia, jota kutsutaan identiteettipolitiikaksi, josta muuten Virtasen Matti on kirjoittanut aika hyvän kirjan. Onko hän muuten ollut teidän vieraana? Koskaan? Ei ole Ei ainakaan vielä, mutta Nimi ylös. No, joka Matti H. Virtanen siis tiedätte, ihminen, joka kirjoitti hmm. sen ilmastopaniikin ja sitten tämän identiteetti, joku ääripäät tai sellainen. Niin, Joo. Niin, tota, mä ylös. No tämä identiteettipolitiikka. Siis mä en oikein voi ymmärtää, miksi tällaiseen ilmiön, joka on niin kuin luonnontieteellinen ilmiö, fysikaalinen ilmiö, niin kuin ilmastonmuutos, niin miksi siihen tulee politiikka niin vahvasti, että että, että siinä tulee sellainen alue, että näin sä saat ajatella ja näin sä et saa ajatella. Kun senhän pitäisi olla sellainen, jossa me ihmiset niin kuin vapaasti, vapaasti pohditaan strategioita ja meillä on vapaus pohtia ja kyseenalaistaa. Ja samahan on tapahtunut tälle lääketieteelliselle ilmiölle, josta pitäisi voida keskustella ihan avoimesti. Niin siihen, että ylipäänsä meille tulee sellainen niin kuin sensuuri sillä alueelle ja... ja ja leimataan jotkut väärin ajattelijoiksi tai mis- disinformaation levittäjiksi. Ja se leima tehdään niin aikaisin, että ei edes kuunnella, mitä heillä on sanottavaa. Ja sitten se, että ajatellaan, että jo tietty ihminen on poissa pelistä, että se ei ole vakavasti otettava, niin ei mun mielestä nämä tällaiset ilmiöt yleistyessään tee ollenkaan hyvää yhteiskunnalliselle keskustelulle. No joskus, Ivan Puopolon kannalla vähän sitä, että pitää saada kaikenlaiset näkemykset olla esillä ja kyllä se sitten se totuus seuloutuu siitä esiin. On joskus vähän pohdiskeltu Jussin kanssa tässä ohjelmassa, että se sellainen ortodoksisuus vaade yksinmukaisuudesta ja oikeoppisuudesta, niin siinä on semmoinen kuin metataso läsnä. Ikään kuin, kuin sanoista on tehty maagisia ja, ja erimielisyydestä syntiä. Mm. Sulla on kristillinen tausta, sä tunnet tämän teologisen tematiikan. Näetkö sä, että tässä ö, nykyisessä ilmapiirissä on jotain uusi uskonnollista? Joo, mä näen hirveän paljon. Ja, ja, tota, ö, ja täytyy sanoa, että mä suhtautun just sellaiseen niin kuin, ö, tietynlaiseen uskonnollisuuteen hyvin kriittisesti <laughs> nimenomaan. nimenomaan niin, niin väärinuskontoihin. No joo, ja siis sellaiseen myöskin niin kuin kristinuskon sisällä mä suhtaudun sellaiseen niin kuin uskonnolliseen jäykistelyyn ja, ja, kankeuteen hyvin kriittisesti, että musta se ei tee hyvää sille, sille ydinasialle, että, että sillä alueella mä sanoisin, että sitä pitää koko ajan räjäytellä. Ja todellisen uskon sisällä onkin eräänlainen niin kuin ydinpommi, joka, joka räjäyttelee koko ajan sitä vaahtoa rihtamaa, joka siihen kertyy. Mutta sitten näihin, et kun, kun niin kuin, mä näen, että tässä ympäristökysymyksessä on käynyt niin, että uskonnolliset tunteet on siirretty planeetan pelastusoppiin. Tämä on niin kuin mun pikadiagnoosi siitä, mikä vihreissä liikkeessä on ongelmana. Ja kun ne alkaa suhtautua uskonnollisesti siihen juttuun, niin siihen syntyy riittejä, siihen syntyy alueita, mitä ei saa tehdä ja mitä saa saa tehdä ja, ja mitä pitää tehdä ja mitä pitää katua ja mikä on syntiä ja miten pitää kurittaa itseään ja miten valvotaan toisia ja kaikki se on hirveän raskasta seurattavaa. Ja, ja tähän mä itse, itse tota, väsyin niin hirveästi, että tota, mm. en oikeastaan välillä niin meinaa jaksaa puhua aiheesta. Hyvä, jos nyt jaksat kuitenkin mä vähän. Mä yritän ja, ja senhän takia mä kirjoitin tuossa pari vuotta sitten sellaisen kirjan kuin Ilkeitä ongelmia. Että mä katsoin, että mä oon velkaa ihmisille tekemään sellaisen poliittisen testamentin, että, että miksi ilmastokysymys, jonka takia mä ylipäänsä lähdin politiikkaan, mä kannoin suurta huolta ympäristökysymyksistä ja, ja kannan edelleen, mutta miksi tämä ilmastokysymys alkoikin yhtäkkiä väsyttää mua niin paljon ja mä ajattelin, että mä olen velkaa selittää, mitä, sinne, mitä siihen on tullut, mitä siihen on leivottu sisään sellaista, joka on äärimmäisen väsyttävää ja mun mielestä se on juuri se oikea oppisuus, se, se ilmastopuritanismi, ilmastoortodoksisuus, paljon on sellaisia kiellettyjä alueita, ajatuksia, joita ei saa ajatella ja kyseenalaistaa. On kieltämättä, no, kysyä sen nopeasti tässä välissä, mutta se on vaikea kuin ymmärtää, että kun se tuli tunnetuksi nimenomaan ympäristöstä välittävänä poliitikkona, ja sitten sä väittelit tohtoriksi Helsingin yliopiston bio- ja ympäristötieteellisen tiedekunnan ympäristötieteiden laitokselta aiheena ilmastopolitiikka, niin sitten kuitenkin muun muassa Suomen luonnonsuojeluliitto teki vertailun, jonka mukaan Euro Euroopan parlamentissa toimit pääosin ympäristövastaisen politiikan puolesta. Niin tämä on jollain tavalla niinku syntakserror, ei meidän järkeen. miksi Mikä tämä niinku ikään kuin logiikan epäjatkumo on, Ma, joka tää, on läsnä sun hahmossa? Tämä on aivan, aivan hauska vitsi, että juuri ne sanoo näin. Nimittäin tota, ympäristö järjestöt tulee yleensä aina mun kannalle noin 10-15 vuotta myöhemmin. Eli ne asiat, joista mä oon vaikka aikoinaan arvostellut, mulla on jo vähän perspektiiviä, kun mä aloitin 22 vuotta sitten tota, just ilmastolainsäädännössä, niin jos mä nyt otan esimerkkejä, että, että mä oon tota, kritisoinut aikoinaan silloin, kun tehtiin ekoja biopolttoaine lainsäädäntöjä, niin mä kritisoin sitä ja varotin, että jos me otetaan liian, liian kovat niinku tavoitteet ja me mennään niihin määrittelemättä, että mikä on ympäristön kannalta kestävää biopolttoainetta, niin me tehdään suuri vahinko ympäristölle. Ja, ja tota, kun mä esitin tätä kritiikkiä, niin mua, mua haukku suomalaisvihreät, että mä oon ilmastopolitiikan jarrunainen nyt ne tota, niin esittää vielä ankarampaa kritiikkiä biopolttoaineille. Ja, ja tota, sama tarina kävi, kävi tota, puu, puupohjaisen energian kanssa, että, että silloin kun me tehtiin 2007, alettiin tekemään näitä 2020 ilmastotavoitteita. Ja kun mä luin niitä, niin mä huolestuin siitä, että tämä, tämä kova tavoite nostaa uusiutuvan energian taso. Se oli silloin 8,5 prosenttia, niin 20 prosenttiin tota nopeassa ajassa. Että se voi johtaa siihen, että liikaa painetta tulee puun energiakäytölle, kun ei, ei tuulta aurinkoa voi nostaa niin nopeasti. Hmm. Ja, ja sitten perustelin sitä, että se voi johtaa ei-kestävään metsäpolitiikkaan, jossa puuta ohjautuu suoraan polttoon, jalostamatta. Ja niinhän siinä kävi, että Eurooppaa tuotiin EUn ulkopuolelta puuta poltettavaksi ja tuotiin pellettiä ulkopuolelta, joka ei ole taloudellisesti kestävää, ja tehtiin paljon tyhmyyksiä. Nythän ympäristö, taas, taas ympäristöjärjestöt ja, ja vihreät on erittäin paljon vastaan tätä, mutta silloin ne, silloin ne piti puun polttamista ilmaston pelastamisena, ja mua taas haukuttiin, että, että tota, on taas se uusiutuvan energian vastainen ihminen, vaikka mä halusin vain, että, että se koko ketju olisi kestävä. Että mä pidän hyväksyttävänä, että puuta käytetään energiaksi, jos se tehdään niin sivuvirroista, ja jätteistä ja metsätähteistä ja sellaisesta, mutta ei missään tapauksessa saa ohja ohjautua tota sellainen suoraan polttoon niin kuin noin isossa mittakaavassa. Ja, ja tota, nyt kun ne ovat niin samaa mieltä kuin minä, paitsi että ne on vähän jyrkempiä, siinä mielessä, että ne on mennyt toisesta laidasta toiseen. Mä kysyn vaan sitä, että miten ihmeessä se temppu tehdään, että he on kuitenkin koko oikeassa ja ympäristömyönteisiä, kun ne on tehnyt selkeästi sellaisia ratkaisuja, jotka he nyt tuomitsee. Tähän päivään nopeasti. Mä taidan puhua vähän liian Et yhtään, annat mennä, se on hyvä. Oppositio teki välikysymyksen liittyen nyt tähän energiahinnan nousuun ja ennen kaikkea niin nykyhallituksen uh, energiapolitiikkaa ja siihen, että siitä ei anneta tummakaan periksi, vaan fossiiliset polttoaineet pitää niin saada, saada, alkuperäisen suunnitelman mukaan niin alas ajettua. Miten, millä fiiliksellä seuraa tätä energiahinnan nousua ja sitä, miten ahtaalle ihmiset joutuu tämän, tämän, asian kanssa? No musta se on kyllä väärä politiikka prioriteetti Suomessa. Siis mä en olisi missään nimessä alkanut tekemään sellaista politiikkaa, että, että, että meillä tällainen niin kuluttaja, kuluttajahintojen ja asukkaiden niin kuin energialasku nousee, nousee, tällaisella tavalla, että me ollaan pitkien välimatkojen maa, me ollaan, me ollaan, sellainen maa, jossa ihmisten pitää voida liikkua. Se on Siis tämä liikkumisen vaikuttaminen yhdistettynä siihen, että me, me vähennetään palveluja kaikkialla, on, on, kestämätön yhdistelmä. Ja mm. poliitikot pitäisi niin kuin, ottaa tämän huomioon. Et, että vaikka tekee ilmastotavoitteita, niin niitä ei pidä toteuttaa sellaisella, sellaisella lailla, joka, joka niin kuin iskee kansalaiseen ja, ja, iskee, iskee sitten köyhiin kansalaisia syventää köyhyyttä. Tämä on niin kuin yksi näkökulma. Toinen näkökulma on se, että, että mä en, mä en, arvosta tässä nykyisessä EUn ilmastopolitiikassa tätä, tätä sen näin, näin voimakasta yksipuolisuutta, Enkä mä arvosta sitten sitä, että sen lisäksi Suomi vielä ottaa niin kuin tiukemman, tiukemman tavoitteen, että me, meillä on tota 2035 hiilineutraalisuustavoite, missä EU-tasolla se on 2050. Ja mä ajattelen, että se on poliittista turhamaisuutta siis osin. Siis sellaista, joka, joka aiheuttaa sen, että poliitikon on kiva niin kuin patsastella tuolla käytävillä, mutta se hinta maksatetaan niin työpaikoissa ja hyvinvoinnissa. Ja se ei ole minusta vastuullista politiikkaa, kun me tiedetään kuitenkin, että, että EU yksin eikä, eikä Suomi varsinkaan ratkaise tätä. Nyt heti joku jo raivostuu, mutta mä haluan vähän perustella. Joo. Uh, yksi, yksi mun väitöskirjan johtopäätös oli, oli se, että, että sinä aikana kun EU oli uh, tehnyt näitä päästövähennystoimia, ja se oli päässyt itse, aiheutta, ä, ä, itse omiin tavoitteisiinsa, siis tota, kiototavoitteisiin ja, ja muihin tavoitteisiin, niin se oli itse asiassa samaan aikaan kasvattanut päästöjä. Eli ä, tavallaan sellaiset kotoperäiset päästöt laski. Mutta sitten jos otetaan huomioon tuonti ja, ja tuonin päästöt ja se, mitä ihmiset kuluttaa, niin kansainvälisen kaupan tilastoista näki, että me, me käytettiin enemmän ä, tuotteita, Tietenkin sehän on ihan luonnollista ja ne tuotteet oli tietysti tehty likasemmin. Eli se maailmanpoliittinen tilanne ikään kuin, niin kuin nollasi meidän nämä tota, tällaiset ä, tavoitteet, jotka meillä oli. Ja mä ajattelen, että sen kaltainen politiikka, niin siitä pitäisi aika nopeasti ottaa opiksi ja varmistaa, että ei sellaista, sellaista tapahdu. Ja se on aika mutkikasta. Ja kyllä, kyllä mä niin kuin arvostan kaikkia korjaus... Yrityksiä siinä, että en, en mä sano, etteikö sitä yritetä korjata, mutta me pitää olla hyvin tietoisia sillä, että voi käydä niin, että jos meidän kilpailijoilla ei ole vastaavia päästövähennystavoitteita, niin kuin nyt Kiinalla ei ole esimerkiksi tällä hetkellä, niin voi käydä niin, että, että tota, tavallaan ne tuotteet tehdään likasemmin ja se voi käydä liian pitkään jos vaikka suomalainen teräs korvautuu kiinalaisella sen tähden, että meillä ei ole riitä päästöoikeuksia sen teräksen tuottamiseen, niin, niin tota, päästöt on kolmen, kolminkertaiset keskimäärin sitä, sitä teräs, terästonnia kohden, tai voi olla tällaisen tuloksen näin, kuin vertailtiin outokummun terästä ja kiinalaisterästä. Ilkeitä ongelmia kirjassa kritisoit tätä Euroopan unionin päästökauppaa aika suorasanaisesti. Nyt kun sä oot siellä ollut parlamentissa pitkään, päässyt kurkistaa konepelin alle ja muodostanut punnitun näkemyksen, niin kuinka se nyt on, onko se EUlla tulevaisuutta, miltä se sun silmiin näyttää? No mä tahdon uskoa, että EUlla on tulevaisuutta, enkä mä tietysti sen päästökaupan kanssa suhteen ollut sillä lailla, sillä lailla jyrkkä, että, että hylätään se, mutta mä arvostelin niitä, niitä tota, että sitä oli aika vaikea niin kuin nopeasti korjata, ja, ja se aiheutti eri päästökauppakausilla erilaisia ongelmia, ja, ja tota, noin isossa kuvassa se heikensi meidän, meidän kilpailukykyä. Totta kai sillä on hyviäkin puolia, että, että siinä oli, se antoi tiettyä ennustettavuutta ja tietyn tavoitteen Enämä, enemmän, enemmän tota vastusta päästöjen vähentämistä. Mut. Etkä varmaan vastusta Euroopan unioniakaan, mutta jos realistisesti arvioit, niin näyttääkö se siltä, että tämä idealistinen projekti menee nyt siihen suuntaan, mikä johtaa kukoistukseen vai näitä tummia pilviä? Tällä hetkellä mä näen tummia pilviä, että, että mä näen, että EU tekee monia asioita, joilla se vahingoittaa itseään ja kilpailukykyään ja tietysti olemustaan. Mä esimerkiksi olin aika pettynyt tästä päätöksestä lähteä tällaiseen yhteisvelkaan, jossa, jossa jäsenmaiden oma taloudellinen vastuu ja kannuste hyvän taloudenpitoon niin putosi alta. Mä näen sen valtavan isona muutoksena ja huonona muutoksena johtaa meitä sellaisen niin kuin kestämättömän talouden pohjalle yhä enemmän enemmän kohti virtuaalitaloutta. Ja tässä ilmastopolitiikassa mä näen, näen sellaista sellaista naiviutta, että me tällä hetkellä, mitä meille tapahtuu käytännössä, niin mehän, mehän tota vahvistamme valtavasti Kiinaa ja me vahvistamme myös Venäjää. Me vahvistamme Kiinaa sen tähden, että, että tota, ää, ne saa tällä hetkellä taloudellista kilpailuetua valtavasti. Me, meillä on kalliit päästövähennystoimet, heillä ei ole. Toinen tapa, jolla he vahvistuu, on, että, että me enem, enemmän ja enemmän ollaan tultu riippuvaiseksi teknologiasta, jota he tarjoaa. He tarjoavat sitä paljon, ympäristöteknologiaa. Tietysti aurinkoja, paneelit ja tuuliturbiinit ovat vain yksi esimerkki, mutta että tässä voi käydä niin, että he mittaa, ulos mittaa hyödyn tästä kaikesta meidän ilmastoponnistelusta. Se on sikävä. Ja, hmm. ja hmm. Tota, miksi mä kannan siitä huolta on siis se, että, että jos me menetetään meidän taloudellista vaikutusvaltaamme ja taloudellista mahtia, niin me menetetään myös meidän poliittista vaikutusvaltaa. Hmm. Ja se tarkoittaa sitten esimerkiksi ihmisoikeuksien alueella sitä, että meidän ääni kuuluu entistä heikompana maailmalla. Ja Kiina, joka on talouden jättiläinen, on kuitenkin vielä ihmisoikeuksien kääpiö. Hei, tuohon esimerkki, mitä sanot. Nämä rare earth metals, eli harvinaiset maametallit, mitä tarvitaan muun muassa kaikissa mahdollisissa Elektroniikassa, kosketusnäytöissä, mm -hmm. laasereissa, tuuliturbiineissa, kaikissa tässä niin kuin green techissä, modernissa teknologiassa tarvitaan näitä harvinaisia maametalleja. Ja se on aika hose prosessi, sä tiedät itse mutta mä vaan selitän, että jengi pysyy kärryillä. Joo. Niin äh, jos otetaan niin kuin tonni maata, niin siellä on niin muutamia grammoja jotain näitä ja se tehdään aika niin väkivaltaisella prosessilla, miten se saadaan liuutettua sitten erinäisillä hapoilla ja muilla, ne tarvittavat ainesosassa, eli, eli ympäristö niin kuin, tuhoutuu aika paljon ympäriltä. No nyt aikaisemmin niitä tuotti muun muassa siis Länsimaat, Australia ja Kanada ja, ja olisiko Etelä-Afrikka tällaiset paikat, mutta Kiina tuli markkinoille ö, ja käytännössä flodasi sen koko markkinan, kun niille ei ole mitään häpyä siinä, että paljonko sitä niin kuin ympäristöä voidaan turmella. Mm. Käytännössä he tuottaa tällä hetkellä kuin 95 prosenttia näistä kaikista harvinaisista maanmetalleista mitä tarvitaan tähän kaikkeen. Ja Afrikan avulla merkittävästi. Juuri. Ja, ja huonoin ny ympäristönormein. Ja nyt me ostetaan hyvää omatuntoa siinä, että me ostetaan tänne vaikka sähköautoja, joihin tätä tai näitä ainesosia tarvitaan. Mm. Niin me, me koetaan niin ylemmäryyden tunnetta siitä, että meillä on ympäristöystävällinen auto, jossa on toisen puolen maailman raiskattu ympäristöä sen takia, että me voidaan ajaa sillä. Juuri näin, joo. Tämä on ilmeisesti koko Joo, mä näen, että tämä on sellainen tyypillinen esimerkki ilmastopolitiikasta, joka perustuu siis osaoptimointiin ja erillisalueen tarkasteluun ja hyvesignalointiin, hyv että, että tota, se, ei, se, ei, kokonaisuutena ole niin ympäristöystävällinen, kun me halutaan itsellemme kertoa tämä, esimerkiksi tämä sähköauto, eikä se, eikä se ratkaise asioita ja se voi muutenkin johtaa aika, aika turvattomaan maailmaan. Joskus voisin kuvitella, että, että sähkömoottori toimisi hyvin, jos ei se olisi niinku tavallaan sähköverkko riippuvainen, jos siinä olisi vaikka joku virtausakkuteknologia, jolla, jolla se voitaisiin ratkaista, mutta, mutta, kuvitelkaa nyt, että jos tulee sähkökatkoja sitten entisessä hyvässä maailmassa ihmiset saattoivat vaihtaa paikkaa bensiinin suhteen, jos me ajaudutaan siihen maailmaan, jossa me ollaan sitten jumissa samalla, kun me ollaan Tota, kun sähkökatko on, no. niin, niin tota, se musta on vaan niin kuin sekin asia, joka tekee haavoittuvammaksi tilanteen, mutta, Joo. mutta isoin ongelma on musta toi, että jos sä katsot koko elinkaarta, niin, niin se on näin näennäisen, näennäisen ympäristöystävällinen vielä Kyllä. toistaiseksi. Kyllä. Jos tabuista, nimittäin sä et ole koskaan pelännyt käydä tabuihin kiinni ja ollut aikaisemmin erilaisia esimerkkejä. Esimerkiksi ydinvoima oli sellainen, jota piti vaan pelätä ja kammoksua mm. ja nyt sitten kääntyy mielipide, että hei se onkin itse asiassa aika puhdas tapa tuottaa energiaa. Mitä sellaisia tabuja sä tässä ajassa, mihin ei vaan saisi käydä kiinni? Rokotukset ehkä yhtenä esimerkkinä tai ylipäätään tällainen terveyden Mitä muita? Niin, tuolla rokotuspuolella mä en ole mikään asiantuntija, mutta kyllä mä siitä sen uskallan, taas tällaisena ihmisoikeuspoliitikkona sanoa, että, että, sellaisenkin ihmisen, joka kannattaa rokotteita, niin musta pitäisi ehdottomasti vastustaa rokotepakkoa, koska siinä on kysymys aivan, aivan eri asiasta ja siinä on kysymys sitten tavallaan ihmisten perusoikeuksien ylikävelystä ja meidän perustuslaki ei kyllä, ei kyllä tota siihen, siihen jousta ja toivon, että sitä perustuslakia kunnioitetaan eikä, eikä tu sellainen tilanne, että me lähdetään muuttamaan sitä tällaisen takia. Sitä paitsi aika näyttää. Aika näyttää tällaisia asioita. Mä uskon vahvasti siihen sanontaan, että öljyä totuus nousee pintaan. Mutta meidän pitää niinku antaa niiden nousta pintaan. Mä en ainakaan haluaisi olla sellainen ihminen, joka, joka tota, asettuu niinku riitelemään todellisuuden kanssa. Että tervetuloa kaikki faktat ja tosiasiat. Filosofia. Ja se ärsyttää, että, että tota, monenlaisilla, monenlaisilla on sen, että meidän pitää sensuroida niin paljon, eikä saa sanoa. Aha. Jos me ajatellaan sun taustaa niin kuin niin se on aika hyvät työvälineet sen problematisoimiseen, että mitä me oikeastaan voidaan ja millä varmuudella tietää. Niin sitten on kokoinen tieteellä epistemologia. Mm -hmm. Jostain syystä nyt meidän pitäisi niin tässä ajassa luottaa aivan sokeasti mihin tahansa tietoa, johon isketään asiantuntijuuden leima. Vaikka koko länsimaisen teknologian kehitys viimeiset 150 vuotta on ollut pelkkää erehdyksen kautta tapahtuvaa Kyllä. eteenpäin menemistä. Joo. Niin miten tässä ilmapiirissä nyt sitten uskaltaisi jotenkin kuitenkin käsitellä niitä kipeitä asioita sillä tavalla, kun sä ura, oot Mikä sun vinkki olisi niin kuin ihmisille, jotka kipuilee sen asian kanssa, että on vähän sellainen olo, että ei tähänkään oikein saisi ottaa kantaa? No mun mielestä pitää olla rohkea. Ja, ja pitää uskaltaa kysyä. Että kysyminen ei ole koskaan häpeällistä. Eli kysyminen. No. Kysyminen ja, ja ääneen pohtiminen. Äh, tuohon mitä sä äsken puhuit niin mä näin sä laitoit sosiaaliseen mediaan kun oli tämä hiljattain tämä konvoi-tapahtuma Helsingissä niin, niin jotenkin uudelleen twiittasit sitä tai tai näin poispäin. Minkälainen Millä silmällä sä oot seurannut tota, sekä Kanadan että Suomen tätä konvoi-hommaa? No ei mulla siihen ole mitään, mitään ö, muuta kantaa kuin, että mä itse asun etutöölössä museokadulla. Mä lähdin iltakävelylle ja, ja tota, ajattelin, että sauna ja, saunaa ennen otan tästä kävelyn ja perjantaina kävelin. Ja, ja tota, sehän oli ihan hirvittävän hauska. Siis siihen aikaan, kun mä, mä siellä olin, niin ihmiset oli iloisia, ne, tota, ne tietysti tyyttäili, mutta mä näin paljon hymyileviä ihmisiä ja, ja hyvän tuulisia ihmisiä. Ja mä vaan niin kuin, sitten minglasin läpi sen, että katsoin, että kuinka, kuinka pitkä por- jo, täällä on ja siellä oli paljon ihmisiä. Ja sen takia mua, mua suoraan sanoen hämmästytti, että, että tota, siitä tehtiin tällainen, annettiin tällainen imako, että että se on vihas, vihasten örveltäjä juttu. että se ei vastannut mun kokemusta. Ja, ja mä, mä, en ollut mitenkään siis, mä olin ihan huppusyvällä tota, niin, huppu syvällä ja hattu syvällä päässä, että en, en mä, niin kuin, kukaan ei mua tunnistanut, että ei se, ei se ollut sellaista, niin kuin Sanna Ukkola arveli, että että kun häntä tun, tun, tunnistettiin, niin, niin sitten hän, hän sai tota negatiivista palautetta. Okay, no, joo. Mä, no, mä, no. Tota, mä ajattelen, että meidän demokratia kuuluu oikeus ilmaista mielipide ja, ja meillä on paljon turhautumista tällä alueella ja, ja tota, sympatiseeraan niitä, jotka, jotka tota, kantaa huolta siitä, että tuleeko joku pakkorokotus ja, ja jopa se, että, että terveydenhuollon alueella on tällaista, niin mä näen kyllä siinä tiettyjä ongelmia. Mm. Että että tota, jotkut, jotkut, niistä ihmisistä, mä en tiedä miten voi pakottaa sellaisen ihmisen, joka on esimerkiksi niin kuin, jonka omassa taustassa on, on tota jotain vaikeita kokemuksia lääkkeiden tai, tai, rokotteiden seurauksena, niin miten ne voi pakottaa niin kuin ottamaan sen ja, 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 kun on vaihtoehtona kuitenkin testaaminen. Joo. Niin, niin tota, ja, ja sehän johtaa sitten hoitajapulaan, niin kuin on huomattu, että se on johtanut siihen. Ja sitten niin kuin sanoit, niin tässä on niin kuin isommasta asiasta kyse, periaatteista. Periaatteet niin. on yleensä aika niin perustava laatus, ja liberalismi itsessään saattaa vähän horjua, jos ruvetaan tekemään kaiken maailman rokotepakkoja ja sumuita. No mä olen kauhean huolissani siitä, että, että jos Itävallassa todellakin tämä johtaa siis äh, tota korkeisiin sakkoihin, tämä pakko, mä en, en vielä tiedä, mihin se käytännössä johtaa. Mutta noin periaatteessa. Että, ja, ja se voi johtaa vankilaa esimerkiksi sellaisen, joka, joka sitä ei periaatteessa halua Ja mä oon aina kunnioittanut, mä oon tehnyt aina ihmisoikeuspolitiikkaa aktiivisesti Euroopan parlamentissa ja kunnioittanut myös tätä, tätä periaatteen suomaa mahdollisuutta. Esimerkiksi mitä tulee ihon keholliseen koskemattomuuteen, niin musta se kuuluu ehdottomasti niin kuin meidän länsimaiseen kulttuuriin ja pitää kuulua. Tämä on kuumottava ajatus. Nyt käynnissä on olympiakisat Pekingissä. Ja jos katsoo pelkästään vaikka myönnettyjen urheiluoikeuksien puolelta tuota ihmisoikeustilannetta maailmassa, että tuolla pelataan El Clasico, Barcelona, Real Madrid otteluita Saudi-Arabiassa. Katarissa järjestetään tänä vuonna myöhemmin MM-kisat jalkapallossa paljon ihmisoikeusloukkauksia. Sitten on nämä Pekingin olympialaiset, meillä on ollut Venäjällä, oli Sotsissa olympialaiset. Tuntuu, että jotenkin näitä kisoja on myönnetty sellaiselle maille, missä se on vähän niin kuin kahden vaiheella, että onko ihmisoikeuksia ylipäänsä olemassa, tai ainakin ne on meidän mittakaavassa rajalliset. Niin mulla on tietysti alkanut, tulee mieleen sellainen pelko, että ollaanko me tässä nyt se, niin kuin se perässä heittäjä porukka, me ei olekaan niinku edistyksellisiä, kun me puhutaan näistä ihmisoikeusutuista, että onko tämä maailma kääntymässä enemmän niinku, niin, tällaiseen systeemiin, missä niinku ihmisiä kontrolloidaan ja me, me, tullaan perässä. Niin, haluatko kertoa vielä, vielä lisää tästä? <laughs> no, no, siis lähinnä mun pelko on se, että että onko se niinku kello enemmän kuin me tajutaankaan. Tän... Niin, että näitä vapauksia ja oikeuksia laitetaan. Niin, Mutta onko sulla me... sitten ajatus siitä, että meidän pitäisi boikotoida näitä kisoja? Että mikä on se ratkaisu? Niin, sitä mä en Ehkä tiedä, mikä, tähän mä, tähän sitä mä en tiedä mikä se ratkaisu on. Lähinnä, että, että onko tämä maailman sidekaisti kääntymässä enemmän tällaiseen niinku kontrolliin, ylipäänsä, että katsotaanko me Kiinaa, että, että Kiina menee meistä ohi, että pitäisikö meidän ottaa tällaisia samanlaisia keinoja käyttöön, että siellähän kontrolloidaan ihmisiä aika tavan takaa, että kuinka helposti me ikään kuin annetaan pois se liberalismi tai se länsimainen niin. ajatus niin, siis ihmisen tä elämästä. Tästähän meidän mm. pitäisi pitää kynsin hampain kiinni mm. Kyllä. ja, ja tota, nähdä, nähdä myös sen, niin kuin ne vaarat, joita jota tällä hetkellä tota, sitä Uhkaa. Mä, mä en tokikaan halua kuulua niihin, jotka niin kuin pelottelee. Mm -hmm. ja nyt, mä nyt tällä alue... No en mä, <laughs> sa, mä en susta sano mitään, mutta mä, mä siis tiedän, että tällä alueella niin mielikuvitus laukkaa myös hyvin paljon. Mutta jos me nyt ajatellaan vaikka sitä, että tämä on yksi syy, miksi mä niin vastustan tätä ajatusta roko rokotepelosta passista, tai on, on vähän niin kuin varovainen. Hmm? En, en sen rokotepassin takia. Sitä mä ajattelen vaan, että yksinkertaisesti, mihin me sitä nyt varsinaisesti tarvitaan, että, että tota, se vähän hämmästyttää mua. Se, sitähän alettiin tekemään 2018 niin EU-ssa tällaista rokotepassiaitusta. Joo. Mutta sitten ihan oikeasti, jos se yhdistetään digitaaliseen identiteettiin, ja jos se yhdistetään tota, digitaaliseen rahaan, niin tämä GOMP kombo on musta siis tota vaarallinen. Eli, ja, eli vapaus on ja, ja, minusta silloin, on, silloin erittäin me ollaan lähellä sellaista, sellaista sosiaalisen luottoluokituksen järjestelmää, jossa, jossa, Kiinassa ollaan nyt. Ja minusta se ei sovi. Se ei tule kysymykseen. Se on minusta niin kaikkea sitä vastoin, vastoin mitä me ollaan olla yhteiskuntana ja toivottavasti haluaisin sanoa myös ihmiskuntana. Mutta vallanpitäjät saattaisi rakastaa sellaista instrumenttia. Kyllä, kyllä varmasti voisivat rakastaa. Jos vähän positiivisempaa nuottiin kauhukuvien keskeltä, tuota omaehtoinen ajattelija, <laughs> joka ei ui kalaparven mukana, niin, niin tota, toisinaan huomaa, että ei sitten nauti sen kalaparven suosiota, ja sillä saattaa niin. olla kurankin kannalta jotain haittoja. Mutta on yksi sellainen pesti, mihin suomalaiset kovin mielellään valitsee sellaisia oman tien kulkijoita, mieluummin kuin sellaisia poliittisia puoluebroilereita. Mä haluaisin kysyä sinulta erittäin Korhalle, että olisitko käytettäväksi, käytettävissä presidentiksi seuraavaksi, jos me Jussinkaan hoidetaan tämä homma? <tul -1> mitä? Siis eihän kukaan, eihän yksikään puolue lähtisi tällaiseen. Oletteko te nyt, mitä te kysytte? <tul -1> Oletko ajatellut, mitä kysyt? Meina sä, että ei saataisiin presidentti, jos ruvettaisiin nyt vähän rummuttamaan? Ähm, vapaa ihminen on pelottava ihminen. Mä oon ollut ihan valtavan onnekas, kun mä oon ollut, saanut olla vapaa. Ja, ja tota, miksi, miksi, mä päädyin siihen, niin se on vähän niin kuin jännempi tarina. Mutta se, se oli siis se, että, että et, tota, mähän filosofi-opiskelijana vielä, niin mä halveksin ihan hirveästi politiikkaa mä halveksin sitä, että musta poliitikot niin vaikutti sellaisilta amebamaisilta olennoilta, jolla on suunnilleen sellainen perusvastaus mihin tahansa kysymykseen, että onko näin ja näinkö on ja, ja joku sellainen kysymyspatteristo, että, että tota niin, kevurtelevaa. Ja, ja sitten kun mä hava, havahduin jotenkin siihen, kun musta tuli äiti ja mulla oli lapsia ja mä tajusin, että, että poliitikot pitää kuitenkin niin valtaa maailmassa. Niin mun piti tehdä parannus siitä, että mä halveksin sitä niin paljon. Että sehän on toksinen ajatus, että silloin ei hyviä poliitikkoja tulekaan. Musta tuntuu, että me saadaan tästä vastahakoinen presidentti. Tästä <coughs> no, <kohdalla>. tota, <coughs> sitten kun mä yksi, kaksi aika yllättäen siis jouduin politiikkaan, että sehän oli vähän ihmeellinen tarina, että mä sinne jouduin ja mä en ollut sitä suunnitellut, että enemmän mä olin tehnyt toimittajan töitä ja, ja, ja viestien työtä ja tällaisen. Oliko tämä 99 maissa vai milloin se oli? Joo, 99 vaaleissa mä tulin valittua, että mä, mä, tota, ihan, olis, olisinko mä heinä, kun, helmikuun alussa asetuin ehdolle, kun kesäkuussa oli eurovaalit ja se oli sellainen nopea. Nopea rysäys. Niin mä jotenkin ajattelin, että nyt mä voisin tehdä sellaisen labratestin, että voiko politiikassa pärjätä, jos niin kuin päättää, että mä en valehtele sen takia. Että mä en, mä en lähde valehtelemaan. Ja tota se... Must tuntuu, että mä tavallaan niin kuin onnistuin. Että mä halusin säilyttää mun vapauden. Että mä en lähde politiikan takia valehtelemaan. Jos jatketaan tätä ajatusta tästä mahdollisesta presidenttiydestä. Tämä on ihan, <coughs> ollenkaan varoittaneet tällaisesta. En, en, mä tiennyt tästä mitään. Tämä on, mä kuulen tästä ekaa kertaa, mutta tämä on hyvä ajatus. Tämä on, on shokkiterapia, mutta se on e, totta. Ensinnäkin kahden vuoden päähän on vielä pitkä matka. Tässä ehtii paljon tapahtua kaikkea. ruutitynnyri e, Ruutitynnyriin. Minä sytyyslank... juon nyt kahvia. <tos> Joo, <coughs> okei. Okay. Harri Holkerin linjoilla, vai miten se meni, mutta... tässä on vielä sytyyslankaa jäljellä aika paljon siihen tilanteeseen, mikä on tota, ä, sitten kun ne vaalit lopulta on 24. E, ja sitten, että sinä voisit hyvin olla tällainen niin yhden kauden, että et, pitää vaan löytää se puolue, e, mikä SDP oli silloin kun Ahtisaari tuli, tuli vähän niin kuin takavasemmalta ehdokkaaksi, et kun niillä ei ollut tavallaan parempaakaan siihen laittaa <coughs> ennen kuin Tarja sitten tehtiin ja sivutettiin Ahtisaari... Olihan niillä tota, sorsa. Joo. Sorsa, joo, joo, joo hän, oli, hän oli meritoitunut monissa asioissa, no, mutta hän ei ollut val varsinainen musta hevonen. Voitaisiin saada no. musta hevonen susta ehkä. Ja jos miettii niin. muuten Niinistö-hahmoa, niin hänestäkin tykätään, kun hän on vähän ollut sellainen omapäinen. Mm. Vaikka hän nyt politiikassa kuitenkin kokoomuksessa teki aika näyttävänkin uran, niin hän kuitenkin sai sellaisen maineen ympärilleen, että, että hän on lahjomaton. Hänet tunnittiin jo riippumattomana. Joo. Joo. Niin, äh, mutta jos olisi joku puolue, niin lähtisitkö ehdolle mahdollisesti ehkä... Olisitko valmis harkitsemaan? Perustetaanko me puolueekin? Katsotaan nyt. Ei, jutellaan Jalliksen kanssa ensin. <hysy> <hysy> Anteeksi, tämä puoliksi pilaa, mutta niin. No, mitä tota, niin... kummallista, tämä jotenkin hämmentää mua nyt tämä tilanne, että, että tota... eihän minkään puolueen ehdokkaaksi kannata mennä siinähän niinku tekee varmaan vahingossa vääriä kuluttajalupauksia ja tuottaa pettymyksiä. Hyvin todennäköisesti. Ihmisille. Sitä se politiikka kai Joutuu on. Joutuu liekaan. Ja... Jos miettii tuota mm -hmm. rehellisyyttä, niin sinun kirjassa oli hyvä kohta, kun kerroit, että saitte ajettua läpi tämän tupakointikielon Euroopan unionin alueella. Eh, niin. Mikä siis liittyy sitten <sum> Ei tietenkään niin, vaan ravintoloissa niin, niin, sitten tota, juhlistit sitä menemällä Brysselissä muistaakseni niin talon katolle polttamaan röökin. Minusta se kuulosti ihan rehelliseltä tavallaan, niin kuin, vaikka ei välttämättä loogiselta, no niin, niin hyvin rehellistä puhetta. Nyt täytyy kuitenkin, niin kuin, ettei synny väärää käsitystä, niin mulla on aina sellainen sääntö, että maksimissaan viisi röökiä vuodessa. Että mä en koskaan ole polttanut enempää. Okay, et wow. se, liittyy, se liittyy aivan, enkä mä koskaan ollut siis koukussa tupakkaa, enkä, et se liittyy vain tiettyyn sellaiseen niin tietynlaiseen Tiettyjen kavereiden kanssa juhlistamiseen. Pahelliset joita tapaat viisi kertaa vuodessa. <laughs> Ei kyllä, voit tavata useammin, mutta, mutta se on ollut. Niin, nyt, nyt sä voit sitten jatkaa sitä. Minusta se on anekdootti. Ihan niin, kun... samalla lailla mä join Bloody tota samaisella terassilla, kun saatiin sellainen veri, veridirektiivi. <laughs> Joo. Tai on niinku vastarintaa sitä kohtaa, just ettei niin kuin, ikään kuin laitostu sellaiseksi tyypilliseksi poliitikoksi. Niin, sehän on ihan hyvä, hyvä piirre ehkä ihmisessä olla. Niin ja kato, elämässä pitää aina löytää juhlan aiheita. Siis sellaista Joo. jotka muistaa. Ja pahoittelen, jos mm. nyt olin maalaamassa kuvaa susta jo joka... <laughs> Mä muistan, että siinä oli just yksi tupakka vuodessa tai jotain. Ei kun viisi. viisi selvä. Miksi on, viis? Miks on viisi? En mä tiedä. Se Okei, antaa mulle pikkusen liikkumavaraa. Yksi on vähän liian vähä. Mutta en, en mä viime vuonna polttanut yhtäkään, että ei, ei, ei se velvoita mua mihinkään. Mutta niistä ei tule varapatronoita sitten niin ampumaan hiidossa. että tavallaan... Et <sum> ei. Se... Mä, mä, mulla ei synny sellaista puskuria. <summa> <summa> Okei, okay, sinne ei tule sen kummemmin. Mutta kato, no... onhan niitä onnellisia hetkiä, jo, hmm. jolloin on just kiva olla mukana, kun hmm. jotkut on just syönyt täydellisen dinnerin ja, ja saa sen ajatukset, nyt, nyt pitää tota Kyllä, juhlistaa elämää. Niin. Joskus se voi onnistua jopa yksittäisellä tupakalla. mm -hmm. Alle, kirjoitan. Ähm, miten presidenttinä sitten, niin sä <coughs> tota, Sauli Niinistön tyyliä, joka on ollut aika toimiva tyyli suomalaisille. Hän on ollut hyvin rakastettu presidentti. Äh, hän on ollut aika, aika, paljon maltillisempi kuin mitä hän oli silloin ö, noin niin kuin puoluepolitiikkona että niistäkin saattaa palaa käämit jossain, niin nykyään on niin hyvin tällainen, ainakin ulospäin julkisesti aika sen. Niin, totuuden puhuja, niin kuin itse olet, niin mehän, mehän niin tarvittaisiin tuommoista. Mutta et, uskotko että sä sit kuitenkin flippaisit jossain vaiheessa, jos olisit presidentti, vai pystyisit sä säilyttämään tämän harmonisen maltin? Ei se varmaan, ei, se, ei siinä niin kuin maltti varmaan ole, ole. Se ongelma. Ehkä, ehkä sitten se, että, että tota, pystyykö, pystyykö, tekemään sellaisia kompromisseja, mitä, mitä, tilanne vaatii, että mähän on aika omapäinen mm. ihminen, että kyllä mä sen, sen myönnän. Ja, ja tota... ja. Tai silleen, ehkä toi omapäinen on väärä sana, mutta sellainen, että, että jos mä uskon johonkin asiaan, niin ei mua voi ke niin ostaa, ostaa tota toiselle mieli, toiseen mielipiteeseen niin että voisi tulla tilanne, jossa mä sitten jättäisin tehtäväni mieluummin, kun tota, rupeisin puhumaan asioita, joihin en usko. No, nyt, nyt tämä nähtiin muun muassa tuossa kokoomuksen yhteydessä, kun oli tämä elvytyspakettikeskustelu muuta. Mut niin, kannustaa... ja jätinhän mä varapuheenjohtajan tehtävät aikoinaan siitä syystä, että, että mä olin eri mieltä. Että mä, mä niin ilmoitin, että mä en ole enää enää, mä en ota vastuuta näistä päätöksistä. Ja se ja liittyy sinusta sinusta Kreika, a, a, jo, an, anteeksi, Kreikan velkapaketti. Kreikan velkapaketti. Ja, mutta energiapaketti oli se isompi syy, että mä katsoin, että kokoomus, kokoomus lähti silloin niin kuin, musta väärälle linjalle tässä energiapolitiikassa. Että mä olin ollut vielä hallitusneuvottelija ja, ja kaatanut tällaiset, hallitusneuvottelussa kaatanut tällaiset tuulivoiman ylikalliit syöttötariffit, mitä, mitä hallituskumppanit Vihreät ja Kepu suunnitteli, ja kokoomus, kun mä, mä olin siinä, tota, siinä työryhmässä kokoomuksen varapuheenjohtajana, kokoomuksen neuvottelija, ja, ja me siinä siinä vaiheessa kaadettiin, mutta sitten kun kokoomus hyväksyi ne pari vuotta myöhemmin, niin mä, mä sitten katsoin, että että tota, tää ei, tästä, tästä en halua olla kantamassa vastuuta, että se on väärä ja kallis päätös, ja kyllähän se sitten osoittautukin ihan ylikalliiksi systeemiksi, ja valtiotalouden tarkastusvirastokin on todennut sen, että se oli, se oli huono päätös. Onko tästä ollut tästä luonteenpiirteestä enemmän hyötyä vai haittaa tästä omapäisyydestä? Esimerkiksi, jos ei kyseenalaistaisi puolueen varapuheenjohtajana puolueen linjaan, niin saattaisi päätyä vaikka puolueen puheenjohtajaksi, mitä nyt sitten ei sun karrilerin saatu Totta merkittää. kai sillä on hintansa, mutta niin, ainakin vielä tunnistaa oman persoonansa sitten. Ja kyllä mun mielestä on hyvä, jos, jos tota, on valmis maksamaan jotain siitä, että, että voi, voi, katsoa peiliä. Mä vähän pelkään, että tämä kuulostaa liian oma hyvä enkä, enkä mä, sellainen haluaisi olla, mutta, mutta kyllä mua suoraan saadaan niin pelottaa, jos, jos tota, olisi niin kaikki kaupan. Mm. Um. Ennen kuin me aloitettiin, niin sä kerroit, että, ja itse asiassa vähän tässä haastattelussakin oot sitä referoinut, että yksi sellainen peruskivi, minkä varaan sä oot rakentanut, on se, että sä oot lukenut nimenomaan pääaineenasi teoreettista filosofiaa. Ja nyt mulla ei ole niin akateemiasta sekuntiinkaan kokemusta, mutta, mutta jos jotain yliopistomaailmasta, niin, niin sitä ainetta haluaisin lukea. Ja tuota, kerro meille... Oletko päässyt mihinkään johtopäätelmään? Onko sattumaa olemassa? <laughs> toi on niin vaikea kysymys ja, ja kiinnostava kysymys, että mä en, mä en ihan näin nopeasti siihen haluaisi vastata, mutta poliitikot aina ottaa näitä tota, Aasin siltoja. Niin voisin mm. ottaa tästä teoreettisesta filosofiasta sen Aasin että se on ihan loistava. Joo. Loistava. Tota, uh, valinta, jos, jos sä haluat käydä nautiskelemassa. Mä aikoinaan mä ihan aloin opiskella kieliä, mutta se ilo, jota mä koin teoreettisen filosofian, kun mä samaan aikaan aloin lukea teoreettista filosofiaa, niin se ilo niin kuin todella vietteli mut. Mä, mä nyt vaan niin kuin tunsin sykkivää iloa niillä luennoilla ja mä vaihdoin sen nopeasti pääaineeksi. Ja, ja, ja tota, en mä edes kuvitellut, että että kuka palkkaisi filosofeja. Siitä seurasi se, että mä tiesin, että mun tarvitsee opiskella muutama ammatti, että mä saan sitten jostain leipäpuu, mutta filosofia oli sieluruokaa ja iloa. Ja, ja, mä voin vaan sanoa, että mä oon jäljestäpäin ihan hirveän kiitollinen, että tuli valittua näin, koska politiikassa se varmaan pelasti minua aika paljon. Mä olisin... Kun jouduin politiikkaan niin yhtäkkiä ja se oli ihan selvää, että en mä voinut niin tietää monia käsitteitä ja, ja juttuja, että mä olin uusi. Ja mä tajusin kuitenkin sen, politiikka antoi mulle sen itsevarmuuden, että mä kehtaan kysyä, että mitä tämä tarkoittaa. Että kysyminen ei ole koskaan häpeällistä. Ja mä ihan valtavan määrän energiaa säästin sillä, että, että mä kysyin ja opin, kuin että jos mä olisin vaan teeskennellyt, että mä osaan tämän jutun. Teeskentelijähän menettää valtavasti energiaa ja se oppii aika vähän. Joo, ja tuntuu jotenkin, että ehkä politiikassa se, miltä asia näyttää ulospäin, on tärkeämpää monta kertaa kuin se, miten se oikeasti on. Se, meillä, meillä on 20 sekuntia tässä aikaa. Niin, äh, mun, mun on vaan sanottava, että, että, että sydämellinen kiitos, että tulit vieraaksi. On mieletöntä. Selvisit tästä arvaamattomasta puoliasiallisesta haastattelusta, <hys> joka kesti 23 minuutin sijaan 46 minuuttia. Kiitos. Suurkiitos Eeritte Korhola vierailusta. Kiitos teille. Koska kuningas on kuollut... Kauan eläköön kuningas.